Ja tämä tiivistelmä käsittelee Suomen demokratiaan ja Suomen yhteiskuntajärjestykseen kohdistunutta uhkaa 1920- ja 30-luvuilla, eli maailmansotien välisenä aikana. Eli täällä oli ihan samat uhat kuin muissakin Euroopan maissa. Ja ensimmäisenä otetaan tämä uhka sieltä vasemmalta suunnalta. Eli Neuvostoliitosta johdetut kommunistit halusi yrittää uutta vallankumousta. Että silloin sisällissodan jälkeen 1918 Suomesta oli paennut parikymmentä tuhatta punaista Venäjälle tai Neuvosto-Venäjälle. Ja sitten siellähän muodostettiin näistä punaisten johtomiehistä SKP eli Suomen kommunistinen puolue, ja se hyvin avoimesti ilmoitti, että on valmistelee seuraavaa yritystä, ja tällä kertaa ei epäonnistuta niin kuin vuoden 18 kapinassa, vaan nyt sitten tämä vallankumous onnistuu. Tästä oli työväenliikkeen keskuudessa oli hyvin syvä katkeruus siitä vuoden 18 toisaalta sitä epäonnistumisesta, mutta sitten myöskin niistä valkoisten kostotoimista, sitä valkoista terrorista, jota pidettiin niin kuin täysin ylireagointina ja tämmöisenä yliampumana. Sitten lisäksi nämä kommunistit tietysti halusivat muuttaa yhteiskunnan sosialistiseksi aluksi ja sitten myöhemmin kommunistiseksi. Et täällä oli niin kuin tämmöinen, ei se ollut pelkästään koston halua, vaan ihan syvä ideologinen tavoite tässä oli. Ja tämä kommunistien toiminta sitten oli niin kuin aika aktiivista. Tosin he ei voinut toimia niin kuin avoimesti täällä Suomessa, koska vaikka kommunistina toimimista sinänsä ei ollut kielletty, niin sitten taas tämmöiset niin kuin kommunistiset järjestöt oli kyllä, niin kuin niiden toiminta estettiin. Joten heidän piti toimia tämmöisten PT-järjestöjen kautta, ja sitten lisäksi heillä oli ihan tämmöistä suoraa kumouksellista toimintaa, eli he niin kuin valmisteli sitä tulevaa vallankumousta, keräsi tietoja neuvostoarmeijaa varten tai Neuvostoliittoa varten ja organisoi tämmöistä maa-alaista toimintaa. Se oli ihan todellista, mutta se, että miten niin kuin vakavasti otettavaa se oli, että missä määrin se oli semmoista pienen piirin puuhastelua ja että olisiko siitä niin kuin tosiasiassa ollut kumoamaan tätä yhteiskuntajärjestystä, että olisiko sitten työväestön keskuudessa kuitenkaan ollut niin paljon sitä kannatusta, että ne olisi pystynyt yrittämään mitään kumousta, niin on sitten tietysti eri asia, mutta poliisi hyvin aktiivisesti ja viranomaiset puuttu tähän toimintaan, ja aina kun näitä saatiin kiinni näitä, tai kun jotakuta epäiltiin, niin hyvin kovakouraisesti sitten häntä kuulusteltiin ja usein sitten heitettiin linnaan. Ja vankilassa ne olot ei näille poliittisille vangeille ollut mitään erityisen hyviä, että siellä oli kyllä ihan suoranaista kidutustakin he joutui sitten kokemaan. Mutta joka tapauksessa tämä niinku vasemmistoliikehdintä oli sitä oli, ja se alkaa niinku periaatteessa heti silloin 18 jälkeen. Mutta silti käsitellään nyt enemmän tätä uhkaa oikealta, ja tässä on nyt kaikkein tunnetuimman niinku tämän ryhmittymän tunnus, eli Lapuan liikkeen käsivarsinauha. Tämä on alkuperäinen käsivarsinauha sieltä jostain vuosilta 1929. Tuossa näkyy tämä lähde, eli tämä on säilytetään Lahden historiallisen museon kokoelmissa. Tuossa näkyy, millä nimikkeellä se siellä on. Ja sitten Finnasta, eli jos kirjoitat Googleen Finna-hakusanaksi, niin pääset sieltä tämmöiseen hakukoneeseen, jolla löytyy sitten Suomen museoiden aineistoa huomattavia määriä. Ja tuommoisella osoitteella voit sitten myöskin mennä. Mutta jos laitat tuo LHM, LHME ja niin edespäin ja niin edespäin, niin tälläkin tunnuksella se sieltä sitten löytyy. Vähän hankala tietysti, mutta kuitenkin. Eli tässä vähän isompana nyt tämä symboli. Tässä näkyy, tämä on tosiaan käsivarsinauha, siinä on yksi sininen raita, sen alapuolella yksi musta raita, L, eli Lapuan liike. Vähän vaihtelee, välillä se kirjoitetaan erikseen Lapuan liike ja välillä yhteen Lapuan liike. Sitten on tämä vaakunakilpi, tässä tämmöinen kilpi.
Ja sitten sen mustan kilven sisällä on tämmöinen sininen ympyrä, ja karhun selässä ratsastaa mies, joka heiluttaa nuijaa. Eli nämä lapualaiset niin kun, rinnasti itsensä noihin nuijamiehiin, jotka silloin keskiajan loppupuolella 1500-luvulla ajoivat suomalaisten talonpoikien oikeuksia ruotsinkielistä aatelistoa vastaan. Tai näin niin kuin ainakin tulkittiin se lapualaisten keskuudessa. Tietysti ne nuijamiehet hävisivät sen nuijasodan, ja niitä teurastettiin joukottain, ja Suomen talous ja Suomen väestö otti kyllä aika pahasti osumaan siitä, mutta tätä puolta ei muisteltu, vaan nimenomaan sitä, että miten sankarillisesti ne puolusti omia oikeuksiaan. Ja tämä otettiin niin kuin esikuvaksi. No nyt sitten tosiaan se uhka oikealta, niin tässä merkittävin liike on tämä Lapuan liike, ja siellä oikeiston keskuudessa perustettiin ensin se, niin kuin vastavetona sille kommunismille. Sitten myöhemmin, kun Lapuan liike kiellettiin, niin syntyi tämmöinen isänmaallinen kansanliike, eli IKL. Se IKL oli sitten jo puolue, mitä Lapuan liike ei missään vaiheessa ollut. Nämä syntyy tosiaan vastavoimaksi kommunismille, eli se idea oli siinä, että nämä kaikkein radikaaleimmat valkoiset katsoivat, että vuonna 1918, eli silloin vapaussodassa, niin kuin he käytti tätä nimitystä, tai sisällissodassa, niin kuin minä pyrin aina käyttää niin kuin tämmöistä neutraalia termiä, niin siinä se Suomen vapauttaminen jäi puolitiehen. Et huolimatta niistä vuoden 18 tapahtumista, siitä miten paljon niitä punaisia oli tapettu ja laitettu vankileireille ja kuollut siellä nälkään, ja niitä oli painu Neuvostoliittoon ja näin päin pois, niin siitä huolimatta ne kommunistit jatkaa sitä huseeraamistaan. Siitä huolimatta SDP on eduskunnassa suurena, välillä jopa suurimpana puolueena. Demarit jopa pääsee hallitukseen välillä, ja tämä oli nyt näille valkoisille aktivisteille aivan kauhistus, että kuoliko miehet siinä silloin vuonna 18 turhaa, ja että jos tämä työväenliike saa samalla tavalla huseerata ja ikään kuin vaarantaa tämän valkoisen Suomen ne valkoiset arvot, niin silloinhan se koko sota on sodittu turhaan. Ja nyt niin kun ruvettiin miettimään sitä, että pitääkö se käydä niin kun uudestaan. Ja tällä kertaa ei jätetä sitä puolitiehen, vaan tällä kertaa niin kun, tosiaan lopetetaan se sosialismi ja kommunismi täältä Suomesta ihan kokonaan. Ja keinoina oli sitten tämmöinen suora toiminta, tietysti myöskin tämmöinen propaganda, eli mielipiteen muokkaus niin kuin poliittisessa toiminnassa aina. Mutta sitten lapualaiset yhdisti hyvin vahvasti niin kuin Italian fasisteja mukaille niin tähän tätä suoraa toimintaa. Ihan selkeä laina oli tämmöinen talonpoikaismarssi. Marssi, jossa Lapuan liike niin kuin organisoi tämmöisen tuhansien kannattajiensa marssin sinne Helsinkiin. Ne saapu sinne Helsinkiin tämmöisissä niin kuin sotilaallisissa muodoissa. Tosin oli ilmoitettu, että sotilasunivormuja tai sojeluskuntaunivormuja ei käytetä, että tämä on niin kuin leimallisesti niin kuin tämmöinen siviilien mielenilmaus ja mielenosoitus. Mutta kuitenkin, niin kuin, että käytettiin näitä suojeluskunnissa ja armeijassa opittuja niin kuin tämmöisiä joukkojen hallintakeinoja hyväksi, eli niin kuin oli hirveän tarkkaan määritelty, että kaikki paikkakuntien edustajat on niin kuin omana joukkona ja minne he majoittuu, missä he ruokailee, ja tosiaan marssittiin tämmöisissä suorissa ruoduissa ja riveissä ja suurin piirtein jopa tahtiinkin. Kokoonnuttiin sitten paraatimuodostelmaan tuonne Senaatintorille Helsinkiin ja tällä tavalla. Ja tässä tosiaan otettiin mallia sitä Mussolinin Rooman marssista silloin muutamia vuosia aikaisemmin, silloin 20-luvun alussa, jolloin fasistit nousi valtaan. Ja itse asiassa täytyy sanoa, että sitten jälkikäteen kävi ilmi, että osa näistä Lapuan liikkeen kannattajista luuli, että nyt tässä ollaan tekemässä ihan oikeasti sitä vallankumousta. Ja kun siinä oli sotilaita sitten kannatti tätä Lapuan liikettä, niin sitten osa upseereista oli varannut jo aseet valmiiksi. Se oli kuorma-auto täynnä aseita,
aseita ja ammuksia niihin, että nyt se vallankumous aloitetaan ja vangitaan kaikki sosialisti kansanedustajat ja hallitus syrjäytetään, ja jos presidentti pistää hanttiin, niin sekin menee samaa tietä. Mutta sitten pettymyksekseen ne huomasi, että ei tässä ollutkaan muuta kuin, että käytiin kertomassa vaan hallitukselle, että nyt pitää saada kommunismin kieltävät lait voimaan. No sitten siihen suoraan toimintaan kuuluu niin kuin myöskin tämmöiset kyyditykset, jotka niin kuin puhuttiin myöskin muilutuksista. Yksi tunnetuimpia näitä kyydittäjiä tai muiluttajia oli semmoinen mies kuin Jussi Muilu, ja hänen nimensä sitten tuli symboliksi näille teoille. Ja niissä niin kuin tämmöinen hyvin klassinen muilutus oli semmoinen, että yleensä illalla, yöllä Lapua-liikkeen edustajat kävi autolla hakemassa jonkun henkilön, jota niin kuin pidettiin tämmöisenä kommunistina tai ylipäänsä niin kuin työväenliikkeen edustajana, sosialistina. Ja hänet vietiin syrjäiseen paikkaan ja sitten annettiin kaksi vaihtoehtoa, että joko saat rankasti turpaasi tai sitten jopa uhattiin tappamisella. Tai sitten vannot tämmöisen niin sanotun Lapuan valan, eli lupaat, että kieltäydyt kaikesta poliittisesta toiminnasta jatkossa. Ja osa tietysti vanno pelkäs henkensä puolesta tai terveytensä puolesta. Osa ei vannonut. Joitakin semmoisia, jotka vanno sen valan, niin niitäkin hakattiin. Ja se oli hyvin, hyvin tämmöistä julumaa, hyvin raakaa. Lyötiin niin kuin vierasta sikaa ja aivan hakattiin tosiaan sairaalakuntoon. Tosin tässä oli vähän samantyyppistä toimintaa. Tämäkin opittiin noilta, tai matkittiin näiltä Italian fasisteilta, eli tähän liitettiin sellainen tietynlainen nöyryytys. Eli hyvin suosittu tapa oli se, että annettiin selkään, niin kuin pahaselle kakaralle, niin annettiin risulla takapuolelle piiskaa, jolloin niin kuin vietiin se uhrilta se arvo ja semmoinen toisaalta itsekunnioitus, että hänet niin kuin muutettiin lapseksi, ja toisaalta sitten niin kuin samalla saatiin muut ihmiset niin kuin nauramaan sille uhrille, ja ikään kuin mitätöitiin koko se väkivalta sillä, että no niin, että siellä nyt vähän annettiin piiskaa vepulle ja että kyse ei ole mistään vakavammasta. Vaikka tosiasiassa sen lyötiin isoilla kepeillä sillä tavalla, että veri lensi ja ihmiset joutui sairaalaan ja sai hyvinkin vakavia vammoja näissä, mutta se, että se väkivallan muoto oli valittu semmoiseksi, että se ikään kuin, niin kuin lievensi sitä ihmisten silmissä ja teki sen niin kuin helpommaksi hyväksyä tai jopa niin kuin naurettavaksi. Mitätöi ikään kuin sen, sekä sen uhrin että sen kärsimyksen. Ja tämä oli fasisteilta opittua. Myöskin fasistit Italiassa harjoitti just tämän tyyppistä. Esimerkiksi saattoi juottaa poliittisille vastustajille risiniöljyä, joka on hyvin voimakas ulostuslääke, ja sitten ne pantiin kakkahousussa kävelemään pitkin julkisia paikkoja, ja tietysti kaikkia nauratti ihan tajuttomasti, että no niin, että tuolla kommunistilla nyt on kakkahousussa ja että se on tämmöinen naurettava pelle, vaikka tosiasiassa se ulostuslääke sille nyt ei mahtanut mitään, että se vaan sai ulostamaan, ja itse asiassa niitä juotettiin semmoisia määriä, että ihmiset saattoi niin kuin kirjaimellisesti kuolla niihin. No, joka tapauksessa. No, nyt sitten Lapuan liike meni liian pitkälle näissä kyydityksissä, että niin kauan kun oli jotakin syrjäkylien tämmöisiä poliittisia agitaattoreita tai jotakin luottamusmiehiä tai kunnanvaltuutettuja tai vastaavia, niin kaikki oli sinänsä vielä ihan ok. Mutta sitten he tunkeutui eduskuntaan ja kävi eduskunnasta hakemassa kansanedustajia. Ja tämä oli niin kuin selkeä hyökkäys laillista yhteiskuntajärjestystä vastaan, ja siinä vaiheessa sitten niin kuin osa poliittisesta oikeistosta tai niin kuin porvarillisista poliitikoista rupesi kyseenalaistamaan sitä touhua, että nyt ei olekaan enää kyse tämmöistä yksittäisistä teoista ja yksittäisiin ihmisiin tai johonkin yksittäiseen puolueeseen kohdistuvasta teosta, vaan nyt on kyse niin kuin koko Suomen valtiojärjestystä vastaan kohdistuvasta liikehdinnästä. Ja sitten vielä suurempi virhe oli se, että Lapuan liike kyyditti Suomen ensimmäisen presidentin, presidentti Ståhlbergin. Häntä vihattiin niin kuin sillä äärimmäisessä oikeistossa hyvin syvästi. Hänestä ei niin kuin tykätty ollenkaan. Häntä silloin heti valinnan jälkeen ajateltiin, että hän oli ikään kuin pettänyt sen niin kuin vuoden 18 sotilaat. Niin kuin hyvin monet ajatteli tällä tavalla, ei tietenkään kaikki.
Ja nyt sitten kertomusten mukaan tai virallisen version mukaan tämmöisenä humalaisena päähänpistona osa näistä, tai niin kuin semmoisia upseereita, jotka kannatti Lapuan liikettä, niin kokoontui juopottelemaan ja siellä he sitten keksivät yhtäkkiä, että nytpä niin kuin kyyditetään se Ståhlberg. Ja yksi heistä soitti sitten upseerikerholta, tämmöistä upseerien baarista, niin soitti tuttavilleen Lapuan liikkeen edustajille ja antoi määräyksen tästä ja sitten sen jälkeen nämä kävi hakemassa Ståhlbergin. Ja tämä oli suora hyökkäys nyt niin kuin Suomen yhteiskuntaa vastaan. Ja tässä vaiheessa niin kuin sitten niin kuin tosissaan niin sitä Lapuan liikettä alettiin kyseenalaistamaan ja nyt niin kuin hyvin monet ihmiset, jotka aikaisemmin oli hyväksynyt sen toiminnan, niin nyt sitten sanoutui irti siitä kokonaan. Koska Ståhlberg ei missään nimessä ollut sosialisti eikä kommunisti, hän vaan oli sanonut, että kaikkien pitää noudattaa lakia, myös valkoisten, tietysti kommunistienkin, mutta niin kuin kuitenkin, että kaikkien, ja laki myöskin suojelee kaikkia. Ja vanha mies on lähdössä aamukävelylle, kun siihen ajaa paikalle henkilöauto, aseistautuneet miehet ottaa ensimmäisen presidentin kyytiin. Presidentin mukana on hänen vaimonsa, joka ilmoittaa, että hän lähtee sinne, minne mieskin menee. Nämä on niin lapasia nämä kyydittäjät, että ne ottaa sitten sen rouva Ståhlbergin mukaan. Eivät uskalla jättää häntä siihen ja niin vanha presidenttipari sitä lähdetään kuljettamaan kohti Neuvostoliiton rajaa. Näillä oli nimittäin näillä lapualaisilla tapana se, että sitten osa näistä kommunisteiksi katsotuista niin kuljetettiin Neuvostoliiton rajalle ja sanottiin, että tuossa on se sinun ihanne valtakunta ja sinne sinä menet, tai sitten jos jäät tänne Suomeen, niin me ammutaan sinut. Ja sitten hyvin monet tietysti pakeni siitä rajan yli sinne Neuvostoliittoon. Ja sama oli tarkoitus tehdä Ståhlbergille. Ja tämä asia paljastui hyvin pian. Osa näistä lapualaisista tuli katuma päälle, tai ne, jotka sai kuulla siitä hankkeesta, niin ne vuosi sen julkisuuteen. Ja sitten Joensuussa olleet Lapuan liikkeen edustajat totesi, että presidenttiä ei lähetä viemään Neuvostoliittoon, että nyt ollaan menty liian pitkälle. Ja siellä ei ollut enää jatkokuljetusta sitten se kyytityssä siihen. Ja nukuttuaan yön sitten siellä Joensuussa, niin seuraavana aamuna presidenttipari tai entinen presidenttipari palasi sitten Helsinkiin. Ja sana levisi siitä, että presidentti on siellä junassa ja sitten siinä matkalla niin ihmiset kokoontui asemalle, hurrasi ja tervehti sitä presidenttiparia. Ja tämä oli niinku semmoinen, että nyt Lapuan liike oli astunut semmoisen rajan yli, että sen kannatus alkoi tippumaan. Nimenomaan niinku tämmöinen poliittinen selkäranka ja taloudellinen selkäranka niin katkesi tähän. Ja sitten lopullinen niitti oli se, että syntyi tämmöinen niin sanottu Mäntsälän kapina, jossa Lapuan liike yritti vallankaappausta. Eli Mäntsälän työväentalolla oli tarkoitus järjestää sosiaalidemokraattien tämmöinen iltatilaisuus. Lapuan liike ilmoitti, että ette kokoonnu, että tullaan hajottaa se kokous, jos sinne kokoonnutte. Sosiaalidemokraatit kokoontu kiellosta huolimatta ja niinpä Lapuan liikkeen edustajat kävi ampumassa laukauksia siihen työväentalon seinään. Ja nyt oltiin menty jo siis niin pitkälle, että oltiin valmiita ampumaan tämmöisiä aseettomia ihmisiä kohti täysin summan mutikassa, ilman että tietää, että kehen satutaan. Ja tämän jälkeen valtiovalta reagoi ja ilmoitti, että tämä homman pitää loppua. Ja nyt niin kuin pojat, hettikäpä höperehtiminen, jolloin Lapuan liike alkoi koota edustajia sinne Mäntsälään. Ja nyt tarkoituksena oli tosiaan sen vallankaappauksen tekeminen. Tarkoitus oli, että se valta vaihdetaan. Mutta valtiovalta pisti hanttiin, poliisit, armeija rekrytoitiin valmiiksi. Presidentti Svinhufvud piti radiossa hyvin jyrkän puheen, jossa hän ilmoitti, että jos nyt lähette kotiin, riisutte ase tai heitätte aseet pois ja lähette kotiin, niin silloin pääsette ilman rangaistusta, mutta mikäli jatkatte, niin sitten saatte tutaa, että mitä seuraa aseellisesta kapinasta. Ja nämä lapualaiset usko sen. Ja se Mäntsälän kapina raukesi siihen. Tosi Jyväskylässä ne otti Jyväskylän kaupungissa käytännössä vallan niin kuin sen kapinan ajaksi, mutta se sitten taputeltiin hyvin nätisti
nätisti pimentoon, koska se tapahtui sillä maaseudulla, se ei uhannut koko Suomeen, niin sitä ei hirveästi sitten jälkikäteen puhuttu. Mutta nämä Mäntsälän johtajat sitten vangittiin ja he sai eri pituisia vankeusrangaistuksia tästä toiminnasta. Ja tässä on kuva sitten niistä Lapuan liikkeen johtomiehistä siellä Mäntsälässä. Kuva on ottanut Eino Partanen vuonna 1932. Tämä on Museoviraston muskettikokoelmasta ja löytyy sieltä samasta Finnasta ja kuten näissä esityksissä aina, niin tämäkin kuva on vapaasti käytettävissä. Ja täältä jos haetaan henkilöitä, niin tässä toinen vasemmalta on Vihtori Kosola, joka johti koko sitä Lapuan liikettä. Nämä kolme henkilöä tässä vasemmalta lukien, niin he on pukeutunut semmoiseen Lapuan, niin kuin voisi sanoa, että univormuun. Se on semmoinen heidän tunnusasu. Eli tämmöinen pohjalaistyyppinen villapaita, mikä on musta ja siinä on sininen raita tuossa rinnan päällä ja käsivarsissa. Sitten jostain syystä Kosolalla ei ole saappaita, mutta sen sijaan kenraali Wallenuksella hänen vieressään on tuommoiset nahkasaappaat, jotka symboloi toiselta talonpoikaa, toiselta sotilasta. Ja tosiaan tämä Kosola oli niin kuin se Lapuan liikkeen virallinen johtaja. Ja poliittiset vastustajat pilkkasikin sitten, että Heil Hitler meil Kosola, tai sitten Heil Hitler muil Mussolini meil Kosola. Ja kuitenkin Kosola oli sitten tässä, etenkin Mäntsälän kapinan aikaan, niin oli jo sitten hyvin sivuraitella, että hän ei kestänyt sitä poliittista painetta ja muiden johtomiesten kanssa sortui juopottelemaan ja se kapina raukesi niin kuin käytännössä siihen. Tässä vasemmalla on meille lappilaisille ja rovaniemeläisille aika merkittävä henkilö, eli kenraali Wallenius, joka asuu sitten myöhemmin täällä Rovaniemellä ja täällä vielä Rovaniemen maaseudulla. Hän oli myöskin näitä Lapuan liikkeen johtomiehiä ja aika monessa lähteessä annetaan, tai niin kuin hyvin pitkälle annetaan ymmärtää, että tosiasiassa tästä Wallenuksesta olisi tullut sitten se johtaja, että Kosola olisi toiminut vain keulakuvana, tai jopa, että Kosola ei olisi päässyt enää edes siihen keulakuvaksi, vaan että Wallenius olisi ottanut johdon. Sitten vielä täällä oikealla on semmoinen mielenkiintoinen henkilö kuin Arne Somersalo, joka on, niin kuin jos haetaan suomalaista natsia, niin hän on hyvin lähellä sitä, että hän oli hyvin jyrkkä oikeistoradikaali ja hänellä oli semmoisia hyvin niin kuin jyrkkiä ajatuksia. Mutta siinä joka tapauksessa niin kuin tätä Lapuan liikkeen johtoa. No, valtion toimet oli, että aluksi niin kuin niihin oikeiston vaatimuksiin suostuttiin ja kommunistinen puolue julistettiin laittomaksi niin sanotuilla kommunistilailla silloin sen talonpoikaismarssin jälkeen. Ja tämä tarkoitti nyt sitä, että niin kuin kuka tahansa voitiin pidättää ja laittaa vankilaan, mikäli vain niin kuin hänet voitiin todistaa kommunistiksi. Ja niitä todisteita nyt ei niin hirveästi tarvinnut olla, että esimerkiksi sopiva kirjallisuus niin riitti kyllä siihen. Mutta joka tapauksessa tämä Lapuan liikkeen ensimmäinen vaatimus siitä kommunistien toiminnan laittomaksi julistamisesta, niin tähän suostuttiin. Ja tällä oli hyvin laaja kannatus sitten myöskin tämmöisten perinteisten porvaripoliitikkojen ja porvaripuolueiden keskuudessa. Sosiaalidemokraatit tietenkin vastusti sitä. Mutta sitten Lapuan liikkeelle kävikin kylmät, koska niitä kommunistilakeja ei ollutkaan laadittu sillä tavalla, että vain se kommunistien toiminta kiellettiin, vaan niissä laissa sanottiin, että mikä tahansa valtiota uhkaava ja valtiojärjestystä uhkaava järjestö voidaan kieltää. Ja nyt sitten Lapuan liike voitiin kieltää niillä samoilla lailla, millä se kommunistien toimintakin oli kielletty. Ja jos nämä ylilyönnit, eli tämä niin kuin yhä lisääntyvä ja niin kuin voisi sanoa, että raaistuva väkivalta ja ennen kaikkea sitten tosiaan nämä avoimet hyökkäykset tätä demokraattista järjestelmää vastaan, ja etenkin se Stolbergin kyyditys ja viime kädessä sitten tietysti tämä Mäntsälän kapina, niin nämä sai sen maltillisen oikeiston, tämmöisen perinteisen oikeiston, tai nämä perinteiset oikeistopoliitikot luopumaan sitä Lapuan liikkeestä. Et tiettyyn rajaan asti nämä perinteiset puolueet oli ymmärtänyt ja hyväksynyt ne Lapuan liikkeen tavoitteet. Ei välttämättä kaikkia keinoja, mutta niitä oli katsottu läpi sormien. Mutta sitten ne ylitti niin kuin sen tietyn rajan ja tämän jälkeen se sitten tämä
perinteisten puolueiden, esimerkiksi kokoomuksen, edistyspuolueen, maalaisliiton niin kuin kannatus, niin se lähti siltä Lapuan liikkeeltä. Ja sitten toisaalta samaan aikaan sosiaaliturvaa parannettiin, niin yleensäkin olot parani, ja tällöin tämä ääriryhmien kannatus laski. Elikkä sekä niin kuin työväestö huomasi, että sitten niin kuin tämmöinen porvarillinen väki huomasi, että olot paranee ja uudistuksia saadaan aikaan niin kuin myöskin laillista tietä. Eli ei tarvita sitä suoraa vaikuttamista, sitä laitonta vaikuttamista ja vallankumousta siihen, että sitten olot paranee ja asiat muuttuu. Ja tällöin sitten nämä ääriryhmät, sekä kommunistit että IKL ja muut nämä oikeistoradikaalit, niin ne jäi tosiaan ääriryhmiksi ja niiden kannatus on suhteellisen pientä ja nämä perinteiset puolueet ja perinteinen demokraattinen järjestelmä, niin se peri voiton tässä. Ja niin kuin sanottu, niin Suomi on ainoa niistä ensimmäisen maailmansodan jälkeen itsenäistyneistä valtioista, jotka säilytti demokratiansa. Kaikissa muissa se menetettiin. Tšekkoslovakia tosiaan poikkeus sillä tavalla, että se demokratia katosi siellä sitten tuon Hitlerin vallattua Tšekkoslovakian, mutta kuitenkin. Ja tässä on minusta se suuri opetus sieltä 30-luvulta, että nimenomaan tämmöisillä yhteiskunnallisilla uudistuksilla ja ihmisiä kuuntelemalla ja ihmisten asemaa ja oloja parantamalla, niin sillä voidaan viiä pohja tämmöiseltä radikaalilta toiminnalta. Tulee se sitten mistä suunnasta tahansa tai niin kuin kohdistuu se sitten mihin päin tahansa. Näin, mutta tässä oli tämä tiivistelmä.